peremmälle. Tervetuloa MH-kuvaukseen. Terve! Kukas tää on? Lila. Lila. Terve Lila. Hei. Aamun virkkuna täällä valmiina. Hei Lila. Mikä ikäinen tää on? Okei. No niin. Onks sä käynyt MH-kuvauksessa aikaisemmin? Et oo käynyt katsomassakaan? Selvä, ei se haittaa. Mä kerron koko ajan, mä kuljen tän radan sun kanssa läpi ja kerron koko ajan mitä tehdään seuraavaksi, mitä sun pitää tehdä, niin sun ei tarvitse osata sinänsä mitään. Teet vaan niinku ohjeet annetaan, niin mennään sillä lailla läpi. Lila! Hei Lila! Lila! Terve! Mä lainaan sun koiraa vähän. Käydään pikku kävelyyn. Lila! Ota tosta hihnan päästä kiinni, mä vähän opeloin. Noin, hyvä. Jee. Sitten ruvetaan leikkiä. Ota se hihna pois, pidä kalpanasta hetken kiinni. Ota se hihna taskuun, niin se ei pyöri täällä maassa. Mä annan sulle leikkipatukan. Joo, sit ampumisessa vasta. Käytetään tässä nyt tätä meidän sääntöjen mukaista patukkaa. Mä annan tämän sulle. Sä lasket koiran irti. Pidä 2 kertaa maata myöden tätä houkuttelevasti nopeasti. Heität mulle tän. Mä heitän takaisin tän sulle ja taas heität mulle. Ole hyvä. Ja heitä vielä. Hyvä. Nyt otetaan uudestaan sama leikki. Hyvä, sä voit kutsua sitä. Tää. Katsotaan lähteekö se mun kanssa leikkiin. Lila. Lila. Hyvä. Noin, voit kutsua koira. Lila. Otetaan se sitten kiinni. Täällä. Lila. Tästä hihna. Lila. Tule. Hyvä. Oi. Kävitkö mun? No niin. Saatiin aamun kierrokset. Ihan kuin tälle jois kierros. Niinpä. Askel irti. Ota yksi askel eteenpäin, laske koira irti. Ja jää katteen tänne eteenpäin. Otetaan hihna pois. Pidät kaulapainista kiinni. Ja kävelet siihen viivalle. Siihen seis. Sitten mä sanon askel irti. Laske koira irti.
Tulee paljon muuta. Ota viina irti. Mulla se. Ja tuohon viivalle seisoo. Mene puoleen väliin kohti haalareita. No, hyvä, kehus sitä. Silitäkin sitä, kehus, se kävi haistamassa siellä. Hyvä. Oi. Voitte tulla tänne. No niin. Sitten me ohittimme se toista puolta takaisin. Saa mennä. Ja ihan hihnan päästäkin, vaikka se on siellä jalkojen välissä. No niin, varokaa siellä vähän solmussa sitä hyvää. Toinen samanlainen kierros vielä. Sitten me kävellään tänne päin. Järki saa siirtyä tonne noin mukaan. Mennään tästä. Tossa sä näet tota viivaa. Kulje sitä myöden reippaasti ja kyllä minä kuulun viimeinen aamuisen. Hyvä. Hyvä. Noi justiin. Hyvä. Voitte tulla tänne. Se kävi se haistamassa. Niin. Hei, Lila! Lila! Pidä käsi alhaalla, niin se on, vaikka se menee sinne jalkojen alle se vihnän. Se on kuitenkin se remmin muistamista tilaa. Ja uudestaan vielä samalla.
sinne vasemmanpuoleisen aaveen luokse. Mene sinne aaveen eteen ja huppu siltä aaveelta. Takakautta eteen vetämällä. Joo, kutsu koira sinne mukaan. Moikakkaa aave ja koira toisianne. Noin. Ja sitten sinne toisen aaveen luo. Sieltä kans huppu pois. No niin. Hyvä. Tämä mysteeri on selvitetty. Lähdetään tänne alamäkiin. Mä annan sulle tän lelun. Pari kertaa maata myöden ja heitellään toiselle. Ole hyvä. Hyvä. Sitten ota se oma lelu esiin. Ja nyt älä käytä ääntä. Pidät koiran liikkeessä, 4 tassua maassa. Leikit sen kanssa. Kääntykää vähän ympärikin, niin me ei ammuta selän takaa. Hyvä. Sitten otetaan kiinni. Pistä tuohon hihnaan, laita lelu taskuun. Voitit. Rohkealla tapettu. Kiitos. Hyvä. Ota muutama askel taaksepäin ja niin, että teillä on molemmilla rintamasuunta tänne hihnan päästä kiinni siihen seis. Lelu esiin, nyt saat käyttää ääntä ja pitää pienet loppubileet.